No niin, ja tämän diaesityksen teemana on apuverbit. Apuverbejä käytetään toisen verbi eli pääverbin kanssa. Ja tässä on 2 esimerkkilausetta. Jag kan spela piano, du borde besöka henne oftare. Ja jos nyt muistelette sitä minun verbipoikaa, niin ensinnäkin se, että pääverbi on apuverbin kanssa infinitiivissä. On tärkeää muistaa, ja minä piirrän tuoda nyt sen käden tuohon spela-verbin ympärille. Sehän kuvasi sitä, että tämä perusmuoto tarttuu nimenomaan apuverbiin. Aivan kuin suomen kielissäkin, minä osaan soittaa perusmuoto. Sinun pitäisi vierailla perusmuoto. Eli aina apuverbin jälkeen pääverbistä perusmuoto, samalla lailla kuin se on suomen kielessä. Siitä se on helppo muistaa. No sitten lähdetään luetteloimaan näitä apuverbeja. Nämä on nyt aakkosjärjestyksessä samalla lailla kuin teillä on tuossa oppikirjassa. Ensimmäisenä on bör, joka tarkoittaa pitää, suhteellisen harvinainen apuverbi. Sen voi useimmiten korvata måste-apuverbillä. Ja sitten tuo borde, joka on pitäisi. Ja se nimenomaan sisältää tuon pitää-verbi, eli pitäisi. Se on englannissa should, eli should ei ole ruotsin skulle, vaan should on ruotsin borde. Ja borde motionera mera, minun pitäisi liikkua enemmän. Ja tässä taas apuverbin kaverina perusmuoto. No sitten få-verbi. Sillä on kaikki taivutusmuodot, eli få, får, fick, fått. Useimmilla apuverbillähän näitä kaikkia taivutusmuotoja ei ole. Ja få-verbin käännöksenä on saada, taikka sitten täytyä pitää, eli myös sillä on vähän tämmöinen käskeväkin merkitys. Du får söka information på nätet. Saat hakea tietoa netistä. Täällä on presensissä taivutettu apuverbi ja sitten sen kaveriksi perusmuoto hakea verbistä. Ja fick gå, sain luvan mennä tai minun täytyi mennä. Ja fick gå. Eli silloin siellä on imperfekti taivutusmuotona ja jälleen apuverbin kaverina pääverbin perusmuoto. Ja niin kuin näet nyt näistä esimerkkeistä, niin koskaan apuverbin jälkeen ei saa laittaa at-sanaa tuohon infinitiivin eteen. Sitten tuleekin poikkeus. Du fick mig att skratta. Täällä on nyt tämä at-sana. Ja se johtuu siitä, että kun saadaan joku toinen tekemään jotain, niin få-apuverbin kanssa täytyy käyttää at-infinitiivin merkkiä. Eli du fick mig att skratta. Tästä saada joku tekemään jotain käännöksestä johtuu tuo at, infinitiivin merkki siis. No sitten seuraavat 2 apuverbia. Osata voida apuverbillä on myös kaikki 4 taivutusmuotoa, eli kunna, kan, kunde ja kunnat, aivan kuten millä tahansa muullakin verbillä, vaikka börjalla. Ja käännöksenä ja kan spela piano, osaan soittaa pianoa, vad kan vi göra åt saken, mitä voimme tehdä asialle. Molemmissa tapauksissa jälleen at, ei infinitiivin edessä ja infinitiivimuoto siis apuverbin kaverina. No sitten taas tämmöinen aika harvinainen apuverbi lär, jonka käännös on sanotaan, kuuluu, kerrotaan tai on kuulemma. Tällekin on synonyymi esimerkiksi ska. Apuverbia voi käyttää tämän synonyyminä. Han lär vara trevlig, hän on kuulemma mukava. Ja taas apuverbin jälkeen infinitiivi ilman at-sanaa. Ja lär apuverbillä ei ole muita taivutusmuotoja. No sitten seuraavaksi måste, jolla on sekä presens, täytyy, että imperfekti täytyi muoto. Ja måste nu gå hem nu, minun täytyy varmaankin lähteä nyt kotiin. Ja siellä on apuverbin jälkeen taas infinitiivi ilman at-sanaa. Tämän voi sanoa myös toisin, tämä voi sanoa jag är nog tvungen att gå hem nu, eli tämä vara tvungen rakenne, vara tvungen att rakenne korvaa måste apuverbin myös. No sitten jos halutaan kieltää, niin toki voi sanoa, että du måste inte gå hem ännu, mutta luontevampaa on ehkä käyttää behöva-verbi. Du behöver väl inte gå ännu, eihän sinun vielä tarvitse lähteä. Ja sitten, måste-sanalla on myös muu merkitys. Han måste vara sjuk, se ei tarkoita, että hänen täytyy olla, että se olisi niin kuin pakko, vaan hän on varmaan sairastunut. Eli måste vara rakenne on varmaan. Ja sitten apuverbi ska. Tällä on monta merkitystä. Tämmöinen aikomus.
Sitten sillä on vähän käskevä, niin kuin sillä får-verbilläkin oli, että pitää, täytyy, mustasanan korvikkeena. Ja sitten sama kuin se lär-verbi, eli sanotaan, kuuluu, kerrotaan tai on kuulemma. Mä otan ensin nämä ska-esimerkit. Vad ska du göra? Mitä aiot tehdä? Sitten käskevä, du ska ta av dig mössan, se on täytyy ottaa lakki päästä pois. Ja sitten tämmöinen on kuulemma, han ska vara trevlig, hän on kuulemma mukava. Sama esimerkki kuin mulla oli tuossa äsken, han lär vara trevlig. No sitten vaihtuu skulle-muoto. Skulle on nyt isi, eli tämä on se englannin would, apuverbi, sen käännös. Han skulle säkert gilla den här filmen. Hän tykkäisi varmaankin tästä elokuvasta. Tykkäisi, pitäisi. Ja sitten toinen esimerkki, aikoo ja piti. Du skulle hämta mig, men du kom aldrig. Sinun piti hakea minut, mutta et tullut koskaan paikalle. Eli 2 eri merkitystä skulle-verbille. Pelkkä isi tai sitten tämmöinen menneen ajan muoto, aikoi, piti. Ja sitten viimeiset apuverbit, tämmöinen hyvin harvinainen potentiaali, eli torde. Han torde vara utomlands, hän lienee ulkomailla. Ja sitten hyvin tavallinen haluta apuverbi, jolla on jälleen 4 muotoa. Normitaivutus siis, vill ja ville, velat. Han vill tala med dig, hän haluaa puhua kanssasi, ja ville inte såra dig, en halunnut satuttaa sinua, eli mennyt aika. Hon har alltid velat ha en hund, hän on aina halunnut koiran. Perfekti. Ja tuolla muuten tuo haa jää useasti pois. Ei voi pelkästään sanoa, että hon har alltid velat en hund, vaan sinne pitää laittaa tuo haa verbikaveriksi. Ja sitten vielä näistä lyhyistä vastauksista tähän apuverbiasiaan liittyen. Får jag ringa till dig? Saanko soittaa sinulle? Ja, det får du. Ei siis voi sanoa, että ja, du får, mikä olisi suomalaiselle semmoinen kauhean helppo ja luonnollinen ratkaisu, mutta niin ei voi ruotsiksi sanoa. Kan du hämta mig? Ja, det kan jag. Eli kun kysyt apuverbillä, vastaat apuverbillä. Sitten katsopa tuonne loppuun. Köpte du bilen? Nej, det gjorde jag inte. Eli kun et kysy apuverbillä, vastaat göra-verbillä. Ja tässä kieliopissa apuverbien kanssa samalla lailla käyttäytyy verbit vara ja ha. Eli är du hemma? Nej, det är jag inte. Har du pengar? Ja, det har jag. Ja tähän loppuu apuverbi kielioppi.